3, 2, 1, go.
Tervetuloa seuraamaan Liskon Kiva tietää kolmelta aamuyöstä. Kello on kylläkin 4, mutta sovitaan, että olemme tunnin myöhässä ja tunti 6 minuuttia oikeastaan myöhässä. Ja tosiaan, ja tässä onkin jo Asseplö-kanavalla tullut kommentti, että emme kyllä Piip ja Hootu ole kyllä mihinkään ihme studioon viettämään aikaa, kun voimme täällä pelata CS. Joten tällä kertaa ei ole studiovieraita, mutta ei se haittaa. Minulla on tämä hieno internet tästä, josta voitte osallistua tähän keskusteluun tuolta interwebin kautta. Ja tulkaa nyt tonne vaikka, voitte huudella Irkissä Liskua, missä verkossa nyt olettekin, niin todennäköisesti löydätte oikean henkilön. Jos ette löydä, niin eiköhän sieltä tule kommenttia, että väärä henkilö on kyseessä. No niin, meillä on täällä ensimmäinen internetsivu avattuna ja katsotaan tuosta nyt, että tuosta vielä
jotakin semmoista hyvää katsottavaa meille. Ja nyt jos oikein kuvittelen, niin pitäisi näkyä tuossa oikealla puolella ruudussa kursori, mutta nähtävästi me ei saada kyllä tätä VG:tä toimimaan. Tässä on mitään semmoista näytettävää nyt oikeastaan olekaan. Niin No niin. Ja tosiaan tämän pienen piuhan irrottamisen jälkeen päästään sinne asiaan. Ja tosiaan, jos nyt jotakuta Assembly-vierasta kiinnostaa aivan hillittömästi päästä tänne television eteen kertomaan jostakin vaikkapa itselleen tärkeästä faktasta tai jostakin täysin turhasta, niin se on ihan mahdollista, että tuonne vaan koputtelemaan lähetysyksikön ovelle. Tiesittekö, että Hesburgerin Big Mac-hampurilaisessa on keskimääräistä 78 seesamin siementä? Minä en tiennyt tätä. Sain juuri tietää, että korvanappini on väärässä paikassa, mutta ei se mitään. Pannaan se päälle. Tätä ei muuten kyllä kuulu yhtään mitään sitten. No niin. Päästään asiassa eteenpäin. Niin lyhyt irkki katsaus voitaisiin tehdä. Assembly-kanavalla keskustellaan juuri tuosta Helsingin veden laadusta. Ja mun mielestä Helsingin vesihän on tosi hyvä. Että jos nyt kuuluu pikkasen paremmin nämä studioonkin kommentit täällä. Pääsee meidän studio, ei yleisö, vaan studiohenkilökunta tänne osallistumaan tähän meidän mahtavaan lähetykseen myös tuolla niin kuin, muutenkin kuin nappuloita painamalla. Käyttäisi tästä tämmöinen kaveri kuin Jika Rosa, joka halusi ehdottomasti nyt päästä tänne kyllä tänne meidän studioon kertomaan jostakin henkevästä. Voisi vaikka tämän randomin pelifaktoja tässä kertoa, että joo. Tämmöinen langaton netti toimii vähän hitaasti, mutta ei se mitään. Eipä tämä yleisökään varmaan tähän aikaan kovin semmoisessa mahtavan tommosessa nopeassa vauhdissa varmaan muutenkaan ole. Että tiedätkö, että elefantit ovat ainoita nisäkkäitä, jotka eivät osaa hypätä? Samoin jos haluatte soittaa tuonne Etelänapa mantereelle, niin maakoodi on 672. Nähtävästi ohjelman laatu on sen verran hyvä, että meillä tuli kärpänen just studioon. Ja tää ei käynyt kärpäsillekään tää ohjelma. Tähän alkaa tosi hyvin. Nyt mun korvanappi putosi justiinsa. Saatte katsoa, kun mä tungen korvaan tämmöstä ihme silikonipuikkoa, joka on pyörinyt. Noin. Siis kattokaa. Teillä ei ole koskaan kelläkään ollut näin makeita korvanappia kuin mulla on. Siis oikeesti kattokaa tätä. Mä luulen, että mä tarvitsin toisen mikin tänne. Tuokaa se nyt tänne saman tien. Ihan siis mikä tahansa. Meillä että tosiaan tää, niin kun tää meidän tämä studion tämmönen. Meillä on vieras ollut tossa tuli seisomaan pöydälle jo, kun ei sanonut mikrofonia eikä kukaan huomannut, niin se ei sanonut muuten minkäänlaista tämmöistä attentionia. No niin. Toi on
koska. Eka poikki sen sitten. Jaha, no. Sitten varmaan siirrytään kissafaktoihin, kun ei tullut minkäänlaista ehdotusta. Että... Mä en varmaan näitä kaikkia voi kertoa kyllä tässä suorassa lähetyksessä, mutta mä voin osan näistä kyllä sanoa, että keskimäärin 40 000 ihmistä saa niin kuin kissan raapasun tai purasun Amerikassa per vuosi. Jos me nopeasti lasketaan, niin sehän on semmoinen Amerikan Yhdysvalloissa puree kissa ihmistä 1.5 minuutin välein. No, pysytään Yhdysvalloissa, että tässä kun vähän nopeasti laskeskeltiin, niin Yhdysvalloissa kissoista kun nyt puhutaan, niin siellä on semmoinen 6 miljoonaa tämmöistä niin kuin, mikä on stray cat? Täysin hyödytön tyyny, ei puhu mitään, mutta ja nyt Peta tykkäs varmaan tosi paljon, niittasi juuri Kärpäsen possulla, mutta eikö ne ole niitä lentäviä otuksia muutenkin? Ainakin tämän päivän siis mainokset, kun kattelin ne. Ottakaa sinun pojat toi meidän studiovieras tuossa pöydällä tähän nyt näkyville, koska se on tuossa kulmalla vielä. Mä heitin sitä just tynnyllä, se ei hävinnyt kyllä yhtään mihinkään. Se toinen studiovieras, se mikä on tuossa pöydällä edelleenkin. Ja niin, päästäänkö me takaisin kissafaktoihin? No niin, päästähän me täältä näin. No niin. Eli 6 miljoonaa kissaa ja sitten Yhdysvaltain pinta-ala on semmoinen vajaat 10 miljoonaa 4 kilometriä. Niin sitä voitte laskea, että aina jokaisella mailalla, minkä kävelette, se tulee yksi kissa vastaan. Ja kissoista kun puhutaan, niin kaikista, maailman kaikista tommonen harvinaisin kahvi. Ei, ThinkPad ei ole niin huono, että sen pitäisi kärpässä istua. No. Tää oli tylsä fakta, mutta lähdetään tuonne nyt itse asiassa johonkin ihan muualle. Aasiassa syödään 4 miljoonaa kissaa vuodessa. Tarkoittaa, että aina minuutissa syödään 7 kissaa, eli aina jumalais googlii, 8 sekunnin välein joku aasialainen syö kissa. Et joku Aasiassa on ihan hemmetisti kissoa, että se on paljon aasialaisia. Olisi muuten hito hieno saada semmoista happotrippi-efektiä tähän lisää, koska meillä oli tuossa yksi päivä joku paino semmoista diskonäppäin tuossa meidän mikseripöydässä. Yhtäkkiä rupesi tulla tosi jännää semmoista vihreätä kuvaa tähän kuvan päälle. Ja
Mut hei, nyt alkaa se tärkeämpi osuus, eli me lähdetään pelaa pasianssi. Ja tosiaan, niin tsekataan, jos saadaan me tästä tää meidän ruutu duplikoituu. Ja siellä meidän tekniikan pojat justiinsa huomas, että nyt olisi hyvä hetki saada tää meidän tämmönen noin, painetaan taas Apple vielä täältä, niin ai jette, saadaan nätti musta taustakuva. Keep sentiks, no niin. Nyt meillä pitäisi olla ruudussa itse asiassa semmonen musta ruutu. Mutta en tiedä, saatiinko ihan vielä saatiinko ihan vielä kaikki nyt toimimaan, mutta eipä sen niin väliä. No niin. Tää puhuu sen yksinäni, mutta tänne vaan. Kertokaa kaikki. No niin. Saamme kuulla, että meillä on yksi katsoja enemmän kuin tunti sitten. Tää on aivan mahtavaa. Semmoinen hauska fakta kanssa, että jos kuvittelitte, että ne tekniset ongelmat on tuolla meidän tekniikkapuolella, niin kyllä täällä korvanapissa, mikä mulla on, niin kuulostaa mukavaa pärinää, ja joku yrittää puhua sinne, mutta Mutta hei, nyt saatiin kuulla, että tämä mun studioaika on ollut niin spektaakkelimaisen hyvää, että meidän pitäisi oikeasti tähän väliin pistää jonkunlainen klippi, ennen kuin ihmiset niin kuin tikahtuu onnesta nähdessään tämän puhuvan pään ruudussa. 10 sekunnin päästä tästä feilataan mut pois ja mut saajataan pois studiosta. Mä näen tuolla tulee pari turvamiestä jo hakemaan mut. Thank you.
hetken näyttää siltä, että meillä alkaa tää tota... Itse asiassa meidän aika ei lopu ennen aamu 10 euroa. Minä istun tässä sitten aamu 10 kertomassa kaiken maailman boring-faktoja. Katsotaan, että pääsisikö me tonne... Saataisikohan me tuolta sen verran apua tuosta meidän studion puolelta, kun ei saatu tätä meidän hienoa IPM-laptoppia kiinni tähän meidän VGA-kaapeliin, niin joudutaan nyt vähän manuaalisesti tekemään näitä tota, kuvien näyttöjä, mutta tämä menee onneksi kätevästi tätä internetin kautta, vaan pistää linkin ja saamme sen tuonne studioon. Ja tota, nakkivene K18 kuulostaa kyllä siltä, sitä en mä kyllä laita tuonne ruudulle, mutta tota, mennään tästä sitten randomin faktoilla vielä. Tiesittekö, että kissat voivat kuulla noita ultraääniä? Samoin yhdestä puusta saa 7,5 miljoonaa hammastikkua. Ja tota... Jep, meillä ei ole nyt minkäänlaista sisältöä enää, josta voisi jatkaa, joten tota, odotamme, jos saisimme tänne studioon jonkun haastateltavan, mutta ketään ei tunnu kiinnostavan tulla haastateltavaksi. Itse asiassa Australiassa olisi yksi kaveri, joka haluaisi tulla, mutta valitettavasti kyllä en usko, että 3 tunnissa pääsee edes niin kuin milläkään niin kuin ydinohjuksellakaan tänne enää. Assu studioon, että tota, valitettavasti tämä ei nyt kyllä tällä kertaa käy. Yksi kaveri vähän kiinnostui, mutta ei halua tulla tänne mistään niin kuin hinnasta tänne studioon. Itse asiassa voisin tästä tämmöstä kickbandi tämmöstä live-selostusta vetää täältä Assembly-kanavalta, että joku henkilö tässä meni, juuri sai kick-komennosta peffaa vähän monoa Assembly, huutomerkki Assembly-kanavalla, jonka jälkeen auto joinasi välittömästi ja sai bännit. Tämä on nimittäin tosi harmi, että tätä meidän Assembly-kanavan keskustelua ei saada nyt millään tänne ruutuun, mutta meidän on pakko vähän sensuroida sitä, ei me voida panna ihan suoraan tässä. Ihan joku Saurus tulee sanomaan, että haluaa jotakin sanoa, mutta ei tullut minkäänlaista kommenttia. Koska internetin ihme irkikanavilla ei tapahdu yhtään mitään, mennään katsomaan vähän lisää faktoja. Itse asiassa tota, voitaisiin tämmöinen internet speed test tehdä tässä välissä. Tähän ei olisi minkäänlainen suuntaa antava nopeustesti, koska mulla on tässä langaton verkko käytössä, mutta me varmaan tässä jonkunlainen hauska juttu saadaan tähän. Mä luulen, että tähän voisi päätää taustamusiikkiin, koska tämä juttu on niin kuivaa, että, tota, että ehkä jotakin pientä pitäisi ehkä vähän kuulla. Luonto ja näitä tissit, no. Jos sen tekisin, niin kukaan ei enää koskaan kutsuisi mua tänne asiakkaan. Nähtävästi meidän langaton netti toimii semmoisella 19,1 megan uploadin nopeudella alaspäin tulee melkein parikymmentä megaa.
Pingi on aivan käsittämättömän hyvä. Tässä voisi pelata vaikka Quake 1, jos jaksaisin sen hakea jostakin internetistä, mutta tarkoitus oli itse asiassa haastaa joku teistä tähän nytten pelaamaan OpenTTDtä kanssani, mutta valitettavasti kävi nyt niin, että ensinnäkään OpenTTDn paketteja asennut tähän laadukkaalle tietokoneelleni laikaan, eikä myöskään ole minkäänlaista saumaa saada kuvaa tältä ulos, että jos mä jään tässä pelaamaan tätä yksinäni, niin se on vähän tylsän näköistä. Jaha, se on D16/16 reivit menossa. Käykää nyt katsomassa, mitä siellä tapahtuu. Ei varmaan voida tätäkään ylilaudan hienoa linkkiä panna tarjolle, mutta tämä on yhtä hienoa varmaan tuolla. Laitankohan me näitä kuvia tonne jotenkin screenille. Ei saada mitenkään, ei siis screenille vaan tonne ruudulle, sehän ei onnistu mitenkään tästä. No joo, mennään johonkin fiksumpaan, ketään ei kiinnosta kuitenkaan, niin täältäkään mitään löytynyt, mennään tänne Reddit-nimiselle sivustolle, missä on Today I Learned-niminen ala. Jahas, täällä internetin tietotoimiston mukaan, niin Nirvana itse asiassa tämä bändi sai levyjulkkari bileistänsä häädän ruokatappelun takia. Tää on ihan pakko katsoa, onks tää edes totta. Ja siis totta kai asia on totta, kun se internetissä lukee. Joo. Koetaan sitten minkälaista Jack Daniels kuoli verenmyrkytykseen, koska meni potkaisemaan tämmöstä kaappia. Hieman lähtee. Hänen siis faktojen paikkansa pitävyydestä ei ole mitään takeita, mutta nyt on kiva tässä lueskella, koska minkäänlaista lähdekriittiä ei kukaan tuntemani ihminen harrasta internetin suhteen. Mä voisin tässä selittää aivan mitä tahansa, ja te uskoisitte ihan kaiken. Kiinalaisesti haudasta on löydetty joskus aikanaan tämmönen WC. Tää on niin kuin ennen ajanlaskumme alkua sinne rakennettu. Minkä takia se on niin kuin ollut hautakammi, jossa en ymmärrä.
Jahas, meillä on innokkaalta katsojalta linkki taas kerran, mutta katsotaan, saadaanko me tää linkki tästä. Ei, tätä ei voi pistää. Valitettavasti tämä ei tota, vaikka tämä suuresti huvittaakin, niin tätä ei voi laittaa suoraan lähetykseen. Ne saattaa olla joku alle 18-vuotias katsoja katsomassa tätä. Jahas, lisää kissafaktoja. Tomaatti on myrkyllistä kissalle. No, lisää kissafaktoja. Kissan alaleuka pystyy liikkumaan vain ylös ja alas, ei missään tapauksessa sivuille. Joka on aika erikoinen, koska esimerkiksi ihmisillä ja koirilla tämmöinen ominaisuus on. Kissat voivat myös olla vasenkätisiä ja eivät mitenkään pysty näkemään nenänsä alle. Kissat eivät myöskään pidä sitruunasta. Mennään miettimään, mikä se olikaan se maailman tylsin päivä historiassa. No sehän on itse asiassa tänään, juuri tällä hetkellä. Jos sinä juuri siellä olet ruudun toisessa päässä katsot tätä ohjelmaa, niin sinulla on varmasti erittäin tylsä, etkä ole tekemässä jotain kehittävää, kuten liikunnalliset kaverisi siinä ympärilläsi tai ne hassuhauskat heput tuolla kukkulalla. Itse asiassa muutama kaveri siellä lepäilikin jo. On ihan hyvä vähän levätä kyllä. 11. huhtikuuta 1954 ei tapahtunut oikeastaan yhtään mitään. Tämä on niin kuin todettu, että tämä on laskennallisesti maailman tylsin päivä ikinä. Katsotaan, mitä on tänään tapahtunut historiassa. Samana päivänä 100 vuotta aikaisemmin. Ei yhtään mitään mielenkiintoista. Itse asiassa nyt tosiaan mahtava vetää tässä semmoista peliä nimeltänsä Cards Against Humanity, koska se on ihan hirvittävän hyvä peli, mutta en tiedä sopiiko sekään myöskään live tämmöiseen lähetykseen. Joo, mä en ole ikinä nähnyt näin hyvää ohjelmaa ruudun tältä puolelta. Tämä on ainoa kerta, kun mä olen television edessä. Nytkään meille ei tullut yhtään vierasta. Joku tuli katsomaan, että mitä täällä tapahtui, ja hän kääntyi heti takaisin. Tulkaan ottamaan lähikuva tuosta kärpäisestä, sekin kuoli jo. Painaan toi Samperin kärpäinen tuohon tunniksi ainakin näkyville. Jotain hienoa demoskenen musaa taustalle. Se näkee enemmän sisältöä kuin tässä mun höpinässä.
Fun fact, ette voi enää kirjoittaa sol.exe ja painaa enteriä, nimittäin sillä ei saa pasianssia auki. Mennään settimään se pasianssi täältä. Jaha, Windows Update haluaa asentaa pasianssi. Please wait. No niin, ja sitten käydään settimässä solitaire täältä ja meidän pitää varmaan vähän tehdä järjestelyt, saadaan tää solitaire ruutu, mutta ei se mitään. Mä käyn kääntämässä ton, joku tulee kääntämään nyt tän ykköskameran täältä, niin saadaan vähän meille livekuvaa mun ruudulta heti kun mä saan. Jahas, voitteko uskoa, Windows hyytyi. Mennään pojat mainostauon, että tää rupee olemaan niinku... Tarpeisin katsoa tilastoida pikkasen, niin... No niin, hyvä hyvä, ei mennäkään. Nyt alkaa tää ohjelman paras. Mä rupeen pelaa pasianssia tässä. No niin. Nyt mä ihan oikeesti ihmettelen, jos tästä... Joku tätä en vielä jaksaa katsoa, mutta... Laitetaan tonne vähän... Pikkasen parempi tää... Meidän... Pasianssi tänne näin ja panaa vähän yläkulmaa sillä, että nähdään tosta toi irkki samalla, koska mä haluun nähdä, että ihmiset kommentoivat. Niin, aina joku tulee kuitenkin kommentoimaan, että me pastuu kortti tohon noin ja tälleen. Joo, tää on varmaan nyt vaikka tässä näin. Pikkasen tätä tiedetään. No ja vähän pannaan isommaksi pasianssin ruutua, niin näkee ihmiset, mitä täällä tapahtuu. Aha, how to play. Build a stacks of cards by arranging them in a sequence from a higher number to low number. Tää meni vähän liian nopeasti kyllä nyt, mutta kokeillaan tosta. Valitettavasti ääniä, että saa nyt saataviin tähän, mutta ei voida sille yhtään mitään.